Tervetuloa taas Mainstagen koulutushetkeen. Nyt on vuorossa siis ihan perusteet Mainstagen käyttöönottoon. Miten saadaan ensimmäiset sessiot auki, miten saadaan ensimmäiset äänet ulos. Te olette jo katsonut tämän kytkentävideon, miten kytketään Mainstage. Nyt me käydään ihan perusteita. Tämä on ehkä vähän pitkähkö video, mutta että mä jaan sen sinne osiin sillä lailla, että toivottavasti pysytte hyvin perässä ja löydätte sen tiedon, mitä tarvitsette. Eli tässä näette ruudulla sen näkymän, mikä teillä on, kun te olette ensimmäistä kertaa avaamassa Mainstagea. Siihen tulee tällainen näkymä, missä on valmiita pohjia ikään kuin, mitä voitte käyttää heti, jotta pääsette Mainstagen kanssa heti alkuun. Mun puolesta saatte tietenkin avata minkä tahansa näistä. Nämä kaikki tuottaa teille varmasti hyvin nopeasti iloa. Toivon ainakin näin. Me käydään nytten yhden tällaisen pohjan kautta tätä juttua läpi, mutta että käytännössä melkein kaikki asiat, mitä siinä puhutaan, niin koskee näitä mitä tahansa näitä muita pohjia haluakaan avata. Jos nyt kuitenkin lähdetään siitä, että me rakennetaan tätä meidän Mainstage-asiaa tässä aluksi niin koskettimien kautta, mutta että kuten tuossa aikaisemmin kerrottiin, niin Mainstagea voi erittäin hyvin käyttää kitarasoundien hakemiseen, voit käyttää sähkörumpujen soittamiseen, sähkörumpusoundien hakemiseen, loopien soittamiseen. Sitä voi käyttää äänen muokkauksen niin kuin vokaalipuolella, efektejä, mitä tahansa. Niin täällä näette vasemmalla, että täällä on ikään kuin tällaisia, täällä on valmiiksi kitaralle ja bassolle tämmöiset pohjat, rumpujen käyttöön pohjat, sähkörumpujen sitten vokaaleille pohjat ja niin päin pois. Me nyt keskitytään aluksi tähän synäpuoleen, joka on jo itsessään hyvin laaja ja kiehtova, joten lähdetään siitä liikkeelle. Tämä kaikki siis perustuu tässä vaiheessa siihen, että me käytetään Mainstagea niiden äänien tuottamiseen ja meillä on tietokoneeseen yhdistetty joku koskettimisto. Oli se sitten MIDI-koskettimista tai joku olemassa oleva syntetisaattori tai sähköpiano, mutta USB-piuhalla, kuten siinä meidän edellisessä videossa näytettiin, niin USB-piuhalla kiinnitetään tietokoneeseen. Tämä on niin kuin mahdollisimman yksinkertainen tapa nytten. Tässä vaiheessa me ei edes tarvita äänikorttia, mutta että jos teillä on äänikortti, niin tämä kaikki tietysti pätee myöskin siihen, että teillä on äänikorttikin käytössä. Mutta näistä pohjista, mitä tässä on tälle kosketisoittimille, niin voitaisiin lähteä ihan tästä yksinkertaisimmasta, eli tästä Keyboard Minimalist-pohjasta. Ja niin kuin huomaatte, niin erona tässä on se, että täällä ei ole valmiiksi tällaisia erilaisia nappulanäkymiä. Täällä on tommosia ihmeellisiä nappuloita eri paikoissa. Ne ehkä alussa saattaa vähän sotkea, niin mä ajattelin, että mä näytän ne ihan perustoiminnot tätä kautta. Te voitte toki avata minkä näistä tahansa ja päästä ihan hauskasti käyntiin. Tupla klikkaamalla päästään eteenpäin ja nyt se kysyy, riippuen mitä äänikortteja teillä on käytössä, niin mulla on itsellään käytössä ihan vaan tätä äänitystäkin varten, niin Universal Audion Apollo Twin äänikortti. Sen takia tämä kysyy, että käytetäänkö näytön ääntä, niin ei käytetä näytön ääntä. Mutta nyt avautuu siis tämä tämmöinen näkymä, mikä on ehkä pääasiassa se, minkä kanssa työskennellään Mainstageissa. Ennen kuin mä näytän ihan ne yksinkertaisemmat tavat saada erilaisia soundeja ja miten te pääsette navigoimaan täällä, niin lähdetään siitä, että mä ihan ensimmäiseksi näytän, että miten tämä Mainstage on rakentunut. Täällä vasemmalla ylhäällä on ikään kuin se ihan nämä tärkeimmät, mitä pitää tietää ja ennen kuin tätä käyttää, mutta hirveän paljon tässä ei tarvitse tietää, että pääsee kuitenkin jo aika paljon pitämään hauskaa niin sanotusti. Mutta että tämä on hyvä tietää, että täällä on tämmöinen edit-näkymä, mikä on tässä nyt tämä meidän näkymä. Tämän ajatus on se, että täällä edit-näkymässä niin pääasiassa muokataan biisikohtaisia soundeja tai jos teillä mahdollisesti
eri keikkoja, niin te hallinnoitte tavallaan eri keikkojen eri soundeja-pankkeja ja täällä rakennetaan, että soundia mihinkin biisiin tulee, onko ne alaoktaaveilla, onko ne yläoktaaveilla joku tietty soundi ja mitkä on päällekkäin ja niin päin pois. Eli tässä näkymässä tullaan pääasiassa olemaan, mutta sitten sen lisäksi meillä on tämä layout-näkymä. Näyttää vähän samalta ehkä, mutta tämän ajatus on ikään kuin tässä näkymässä, me tullaan tähän vähän paneutua myöhemmin pikkasen, mutta ehkä tärkeintä on ymmärtää, että täällä näkymässä pyritään pääasiassa luomaan yhteyksiä teidän oikeiden soittimien kanssa, toisin sanoen niiden koskettimien kanssa, mitä teillä on, koska niitä on niin erinäköisiä. Monessa on erilaisia nappuloita ja monessa on ehkä eri määrä koskettimia, joissakin on ihan vaan 49 tai vaikka 25 kosketinta ja jossakin on niin kuin täyspitkä 88 kosketinta. Niin täällä ikään kuin tässä layout-näkymässä me pyritään tekemään se yhteys mainstaging ja sen teidän koskettimien kanssa mahdollisimman niin kuin eheäksi. Tänne ei periaatteessa tarvitse tulla, mutta että yleensä tänne layout-näkymään silloin, kun asiat ei toimi niin kuin te toivotte, että se toimii. Esimerkiksi jos teillä on ikään kuin vaikka vain 25 näppäiminen tai koskettiminen toi MIDI-kosketimisto, niin silloin tämä voi sekoittaa aika paljon tämä näkymä, mikä tässä nyt on. Taitaa olla täys 88 koskettimistoinen tämä näkymä. Se ei estä sitä toimimasta, sitä 25 koskettimistosta, mutta että kuitenkin se saattaa selkeyttää. Mutta palataan tähän vielä erikseen. Sitten tosiaan tässä keskellä, täällä vasemmassa yläkulmassa, kun valitsee, niin on toi editti, mutta sitten täällä oikealla on tämmöinen kuin perform. Ja performin ajatus on näyttää, ja että niin kuin tavallaan tässä näkymässä, tässä moodissa, kun Mainstage toimii, niin silloin tämä ikään kuin toimii parhaiten siinä itse live-esitystilanteessa. Eli pyritään, tämä niin kuin on pyrkinyt luomaan tämä algoritmin, tämän ohjelman sillä lailla, että tämä ei kaatuisi tai alkaisi nykimään tai myöskään tämä ei päästä mun käsittääkseni niin kuin vaikka tekstariääniä tai WhatsApp-soittoja tai FaceTime-soittoja tai mitä tahansa teiltä saattaakin tulla kavereilta kesken konsertin, niin silloin ne äänet ei pääse häiritsemään tätä teidän niin kuin esitystä. Että tämän voi avata ikään kuin siinä vaiheessa, kun esitys alkaa esimerkiksi. Mutta että itse mä käytän kyllä tätä edittiä pääasiassa myöskin esityksiin, että kaikki käy, ei ole niin nuukaa. Mutta nyt päästään siihen itse tärkeimpään juttuun. Eli miten me saadaan äänet ja ensimmäiset soundit käyntiin. Ja nyt jos teillä on käynyt hyvin, että te olette saanut kiipparit, jotkut koskettimet yhdistettyä tietokoneeseen, niin nyt periaatteessa pitäisi tapahtua automaattisesti sillä, että kun te painatte jotain ääniä pohjaan, niin silloin tuolla pitäisi soida. Ja nytten mulla kävi just näin, että jes, onnistu. Joten se yhdistäminen on mennyt oikein. Nyt jos teillä ei tule ääntä, niin tsekkaa se video, missä on erilaisia ongelmatapauksia esitelty. Ja siellä on muun muassa tämä, että ääntä ei tule, joka on se yleisin ongelma ylipäätänsä tässä meidän alalla, niin kuin tiedätte. Mutta nyt on ääni saatu aikaiseksi. Täällä yleensä pohjalle tulee tuommoinen sähköpianosoundi, joka on ihan kiva, mutta että se ei todellakaan ole kaikki, mitä tämä pystyy tekemään Mainstage. Tässä vaiheessa pieni esittely siitä, miten tämä edit-näkymä toimii. Täällä meillä on oikealla mikserinäkymä, joka näyttää tosiaan siltä kuin mikä tahansa mikseri, mitä te olette varmasti jo ehtinyt käyttää. Täällä on pystysuunnassa, tällainen näkyy eri kanavat. Täällä on valmiina jo laitettu useampia soittimia, niin kuin huomaatte, tai ei edes soittimia, täällä on ikään kuin klikki. Tämä tulee valmista, ehkä vähän sekoittaa aluksi, sen takia mä tämän selitän. Sitten tänne on laitettu tällaisia niin kutsuttuja bussikaikuja, bus- tai aux-kaikuja, mitä te ehkä olette miksereissä käyttänyt. Täällä nyt esimerkiksi tällä sähköpianolle voi lähettää täällä olevaa tätä
pidempää kaikua, 3,9 sekuntista kaikua, tai sitten voi sitä ottaa vähemmälle. Ja sitten täällä on tämä lyhyt kaiku, joka on tämä 1 sekunnin tämmöinen joku kaiku. Mutta nämä on valmiina täällä, mutta että tämä on se kanava, jossa löytyy ikään kuin volumet on tärkeä, panorointi on ehkä hyvä tietää, ei vasen oikein, ja sitten täällä on master on tärkeä tietää, siellä on tämän yhden patchin volume. Ja tämä ihan oikeanpuolimmainen on koko konsertin volume. No mikä on konsertti ja patchi? Elikäs täällä vasemmalla näkyy nytten teidän niin kutsuttu konserttinäkymä tai patch list, eli patch tämmöinen listaus. Patch listin idea on nyt se, että täällä on teidän konsertti, tämä teidän projekti, ja esimerkiksi nyt mä nimesin sen tuplaklikkaamalla tuosta, niin, tai itse asiassa tämä on se, mihinkä te seivaatte, kun te seivaatte tämän teidän kovalevyllä, niin se nimeää tämän. Eli kun tämä on seivattu Omppu S:stä, voitte seivata, tai sitten täällä Filestä Save As, niin se tulee tämän konsertin näkymäksi. Ja konsertti tarkoittaa nyt vaikka, että tosiaan vaikka teidän kevätjuhlat. Ja tähän alle te pystytte rakentamaan jokaiselle biisille tai ehkä jokaiselle bändille, mitä teillä on sen kevätjuhlan tai minkä tahansa kanssa niin kuin esityksiä, niin jokaiselle biisille tai jokaiselle bändille omat soundit. Ja sitten ne vaihtuu täällä näin vaan. Nyt täällä joku yksi soundi. Me voidaan lisätä soundeja painamalla tuosta plussaa. Ja nyt tänne saadaan vaikka cha, cha, cha. Sitten tuolta noin lisäbiisi, vaikka, en tiedä, vaikka Suvivirsi, jos sitä saa jossakin vielä esittää. Mutta että näin ajatuksena on se, että me voidaan käydä näitä biisejä läpi ja sitten täällä olisi valmiit soundit cha-cha-challe ja valmiit soundit Suvivirrelle ja sitten tänne mikä oiskaan se biisi. Ja vaihtamalla tästä näin vaan ei tarvitse kenenkään tehdä mitään, vaan kaikista soittimista, johon Mainstage on yhdistetty, niin vaihtuu soundit valmiiksi. Ja sehän niin kuin helpottaa ihan hirveästi. Mutta nyt kun me painetaan nyt cha-cha-chata, niin täällä näette, että koskettimet menee pohjaan, mutta mitään ääntä ei kuulu. Se johtuu siitä, että tänne ei ole muodostettu mitään soundeja. Ja nytten mä vähän tästä nostan tätä. Se olennaista nyt on se, että miten niitä soundeja saadaan aikaiseksi. Meillä oli tosiaan 2 tapaa. Yksi tapa on esitelty siinä, missä mä oon esitellyt mikseriä. Voitte katsoa sitä kohtaa. Mutta että toinen on se sellainen tapa, joka on ehkä yksinkertaisempi. Siinä on vähän valmiimpia soundeja, mutta sitten taas se on vähän niin kuin, saattaa olla epäselvempi ikään kuin tämän Mainstagen käytön kannalta, että ymmärtääkö, miten tämä toimii. Mutta mä oon ainakin itse ollut aina semmoinen, että en mä niin kuin kanna huolta, jos mä ymmärrä koko ajan, miten kaikki toimii. Että jos löytyy jotain kivaa, niin homma käyntiin vaan. Eli tästä näin Patch Library on, täällä on lähinnä on juttu se, että täällä on niin kuin tässä valmiiksi on tällaisia kokonaisuuksia. Täällä nyt on ehkä tämä instrument on tämä olennaisin paikka, mistä etsiä valmiita kokonaan muodostettuja soundeja. Täällä näkyy nytten erilaisia yläotsikoita eri soundeille täällä alhaalla. Tämä ero tosiaan siihen, että täältä inputista hakisi näitä eri syntetisaattoreita, niin on se, että täällä meidän ei tarvitse ymmärtää niistä syntetisaattoreista mitään. Täällä riittää, että tajuaa vaan, mitä nämä tarkoittaa. Nyt tässä nyt otetaan Bosendorf Grand Piano, niin nyt se avaakin tänne mikseriin näinkin monimutkaisen soundin valmiiksi. Eli se on sampleripohjainen joku piano, sinne on laitettu jo ekvalisointikin valmiiksi. Tosin sille ei ole vielä taidettu tehdä mitään, mutta sitten täällä on kompressori, delay ja tosiaan kaikki on valmiina. Ja nyt kun mä painan, niin onpa kaunis soundi valmiina. Sen sijaan, että me oltaisiin itse rakennettu täältä nämä, niin kuin tämä haettu samplerista. Tämä on kuitenkin niitä samoja sampleja,
samplereita ja samoja syntikoita, mitä tämä käyttää, tämä tapa. Ja tosiaan täältä voidaan kokeilla jotain muuta. Olisi vähän. Anteeksi täältä. Eli jotta pääsee siihen näkymään, niin pitää mennä täältä painamaan tätä patch-listausta. Eli patch-nimet on niitä biisinimiä tai bändin nimiä, mitä onkaan. Ne on nimeltään patch, eli täällä se vaihtaa sitten sen patchin nimen suoraan toksi. Eli se vähän sekoittaa tätä ajatusta. Täällä nyt olisi vaikka synthesizer, niin täällä on valmiita sointuja esimerkiksi. Tai EDM bassi. Yes, kova meininki. Mutta se vaihtaa tuon patch-nimen, se on mun mielestä ehkä vähän epäselvempää, mutta tämä on ehdottomasti yksi tapa etsiä soundeja valmiiksi. Sitten tämän voi muuttaa tämän soundin nimen. Että vaikka Pekalle bassosoundi. En tiedä. Vaikka Pekka on se, joka teillä bändissä soittaa bassoa, niin se löytää itse sitten täältä. Vastaavasti, jos täältä haluaisi täältä alhaalta etsiä, niin instrument, niin täältä voisi nyt olla vaikka orkesterista pipe organ, katedraali. Tuolta tulee, ja tämän nimen voi vaihtaa, miksi haluaa. Mutta nyt taas sama juttu. Täällä tämä koko channel strip, eli tämä koko kanava on rakennettu valmiiksi. Ja sinne on laitettu jo valmiiksi kaikuja, ja sinne on etitty täältä valittu tähän sopiva. Näköjään täältä Legacystäkin löytyy vielä tämä church organ erikseen, tämmöinen syntetisaattori. Mutta tämä näkymä tässä alhaalla on myöskin tärkeä. Tämä oikeanpuolimmainen tämä näkymä tässä on, tämä ikkuna on mikseri. Tämä on tärkeä. Tämä näyttää ihan samalta kuin normaali mikserikin teidän luokassa ehkä. Ainoa tietenkin, että tämä on tällainen vähän niin kuin virtuaalinen. Mutta se, mikä tässä on olennaista ymmärtää, tässä alussa tämä niin kuin laittaa lähes aina näihin tyhjiin sessioihin niin näin monta kanavaa. Täällä näkyy 5 eri kanavaa, 5 eri volumeliukua. Ja ikään kuin itse asiassa täällä on 6 vielä tämä ihan niin kuin master. Tämä on ihan koko konsertin masteri. Mä kerron kohta, mitä toi konsertti ja patch on. Mutta täällä on näkyvillä nyt tämä sähköpiano. Näkyykin, että tämä on se sähköpianon kanava. Mä kerron kohta, mistä sen tarkalleen ottaen tietää, mutta että tässä on se vola hiljaisemmalle, kovemmalle. Sitten on panorointi vasemmalle ja oikealle. Sitten tässä yläpuolella, että mihin outputtiin se menee, jos teillä on äänikortti, jossa on useampia outputtia, eli ulostuloja, niin silloin tänne voisi, niin kuin mulla itse asiassa täällä on, mun äänikortissa on useampia, mutta että jos te olette tietokoneen siitä kuulokelähdön varassa, niin silloin tässä ei ole muita vaihtoehtoja kuin tämä 1-2, joka on ne tietokoneen ja läppärin mahdollisesti niin kuulokelähdöt. Ja monimutkaisiin systeemeihin, missä teillä on äänikortti, niin me voidaan sitä vielä katsoa. Tai se näkyy ikään kuin siitä nopeasti kerrotaan siinä, missä noista kytkennöistä on puhuttu. Sitten täällä on tällaiset sendit jo annettu valmiiksi, ne jotka teistä mikserien kanssa toimii ja osaa käyttää aukseja mikserissä efektien käyttöön, esimerkiksi kaikujen käyttöön, niin tähän annetaan valmiiksi lähes aina tällainen niin kuin 2 erilaista kaikua, tästä huonekaikua, mitä voi käyttää kaikkien soundien kanssa. Eli tässä on pitkä kaiku, joka on, näkee, että se on tämä, tässä on 4 sekunnin kaiku.
lisää kaikuu, vähemmän kaikuu. Sitten täällä on lyhyt kaiku, vähemmän kaikuu. Ja tässä on näiden kaikujen ne niin kutsutut paluut, eli niiden kokonaisvoimakkuus, eri kaikujen kokonaisvoimakkuus. Tämä on vähän sekavaa tässä tämä alku, mutta että olennaista on tajuta, että tässä on tämä soitin. Sitten tämä aina antaa tämmöisen metronominkin vielä täällä erikseen, metronomikanavan. Mä sanoisin, että älkää kiinnittäkö näihin 3 juurikaan huomiota tässä alussa. Tärkeintä on tämä soitinkanava, mikä teillä on, ja sitten toiseksi tärkein on tämä masteri tässä. Ja näette, että masterista tulee ääntä, ja koska meillä on vain yksi kanava täällä, tämä sähköpiano, niin näistä masterista ja tästä kanavasta tulee saman voimakkuuksiset äänet. Hyvä, mutta tämä tästä näin. Sitten kun tätä listaa jatkaa vielä, tässä on nämä sendit, sitten tässä yläpuolella on audioefektit, eli niitä ei nyt ole yhtään, niin kuin näette, että tässä on tyhjää. Vähän niin kuin Logic Prossa, niin tänne voi laittaa vaikka delaytä. Laitan täältä nyt joku esimerkkinä, niin nyt tänne saatiin delay. Tänne, niin kuin näette, niin täällä on nämä tästä tänne näin. Nämä on kaikki erilaisia efektejä, mitä voi käyttää. Käytännössä täällä on kyllä kaikki efektit, mitä ihmislapsi tällaiseen niin kuin perusefektointiin tarvii. Näin se vaan on. Totta kai sitten voi ostaa erikseen kalliimpia ja hienompia efektejä, mutta että lähtökohtaisesti niin tällä pääsee todella pitkälle. Ja ne lisätään tuohon noin, mutta sitten otetaan tuolta nyt toistaiseksi vielä pois. Mutta sitten täällä on tämä input on se olennainen. Eli tässä näin näkyy, että mikä se on se itse soitin, mitä me soitetaan niin kuin virtuaalisesti, koska meillähän on se koskettimista, mutta tietokone tekee siis sen äänen. Ja täällä se kertoo, että minkä äänen se tekee. Ja tästä näin, kun tämän avaa, niin tosiaan tässä on olemassa nämä recentit. Teillä ei välttämättä näyttää ihan samannäköisenä, koska mä oon käyttänyt viimeksi viisi viimeistä, mitä mä oon käyttänyt, on ollut näitä syntetisaattoreita. Mutta se olennaisin teille on tämä tästä Alchemista tänne Vintage Mellotroniin asti. Niin nämä on erilaisia syntetisaattoreita, mitä tämä ohjelmisto sisältää. Jos te olette sen koko paketin ottanut, mitä ladannut, se on se, olisiko se ollut 70 gigaa, niin tämä on se, miltä tämä teillä näyttää noin suunnilleen. Ja näistä olennaista on ymmärtää, että nämä on kaikki erilaisia syntetisaattorikokonaisuuksia. Eli nämä on itse asiassa, niin kuin jokainen sisältää aika paljon erilaisia soundeja. Ja miksi täällä on niin kuin 20, miksei ole vain niin kuin yksi synä, jos olisi nyt niin kuin kaikki. Niin siihen on monta syytä. Ehkä tavallaan ajatellaan, että se on niin kuin helpompaa näin vähän niin kuin hahmottaa, mutta se on myös hyvä ymmärtää, että erilaiset syntetisaattorit on luotu erilaisiin tarpeisiin. Mutta jos me lähdetään tästä, mä nopeasti selitän nämä läpi, mitä nämä on, nämä eri synat. Me ei ehditä niihin kauhean syvällisesti perehtyä, mutta sen verran mä nyt sanon, että se tapa tutustua Mainstageen ja eri syntetisaattoriin ylipäätänsä mun mielestä on siis se, että rupeaa käymään vaan sitä niin kuin kokonaisuutta läpi. Et mä en itse ainakaan lähtisi siitä, että avaisi ohjekirjaa ja yrittäisi sekä opiskella tämän koko ohjelman esimerkiksi. Ja sitten vasta lähtisi tekemään ikään kuin soundeja, vaan ennen kaikkea hyökkäisi suoraan vaan näiden kirjastojen pariin, katsoo mitä nämä soundit on ja rupeaa leikkiin niillä. Sitä tämä on mun mielestä parhaimmillaan. Jos me lähdetään tästä, eli täältä inputista, nyt tässä on tämä sähköpiano, mutta täältä oikeasta nurkasta, kun painaa noita tommosia väkäisiä ylös ja alas, siitä tulee lista auki. Ja siitä saadaan Alchemy ensimmäisenä listassa. Voidaan painaa Alchemia ja nytten tämä meidän syntetisaattori muuttuu uudeksi syntetisaattoriksi. Ja nyt meillä on tässä avautuu tämän näköinen näkymä. Ja tämä on nyt ikään kuin se näkymä, mikä on tämä syntetisaattori. Ja nyt niin kuin huomaatte, niin kaiken näköistä tulee esille. Se olennaista on jotenkin mun mielestä kaikissa näissä syntetisaattorissa yrittää löytää listaukset siitä, mitä valmiita soundeja niissä on. Ja tämä on ihana tässä Alchemissa, ne on heti ensimmäisenä näkyvillä. Tässä oikealla näkyy presetit
Ja sitten sitten täällä on niin kuin eri soundit ja näitä painamalla saadaan tosta noin vaikka acoustic plug. Nyt kun mä painan koskettimia. Ja aika nästät soundit täältä Advanced Hydraulics. Ihan kaiken näköistä. Mutta täällä on myöskin kategorisoitu näitä. Otetaan nyt joku pädi vaikka tosta, niin no niin. Ja hyvin. Voitte vaan kuvitella, että nyt pelkkiä bassosoundeja tästä näkyy 540. Ja nyt jos avaa kaikki, niin mulle tulee 3400 eri presettiä, eli valmista soundia, mitä on rakennettu tänne. Ja jokaista voi muokata täällä alla olevilla nappuloilla, ne tekee eri asioita. Ei muuta kuin painelemaan, kokeilemaan. Ja se mun suositus on se, että kun te löydätte jotain hyvää, niin tallentakaa se. Tai laittakaa esimerkiksi täällä näitä tähtiä, vaikka 5 tähteä, semmoiselle, mistä tykkäätte. Tuolla nyt oli niin kiva, niin mä laitoin Bouncing Echoesille 5 tähteä, niin sitten löydätte ne. Eli että mä käyttäisin aluksi aikaa vaan niin kuin etsiä, ja sitten löydätte jotain niin kuin kiinnostavaa, niin te voitte aina palata niihin, ja niitä on helpompi löytää, jos te olette merkannut niitä. Että ei tarvitse sitten, kun te oikeasti tarvitte jotain soundia, niin ei tarvitse etsiä sitä pitkään. Hyvä, mutta tämä input on siis se, ja täällä on rumpu, kahdenlaisia vähän niin kuin koneita, eli rumpusoundeja voi soittaa, täällä on rummut, täällä on ihan niin kuin akustisen rummun näköisiä. Täältä alhaalta kun painaa, näette tästä ruudusta, täältä mä painan C-tä ja D-tä, niin tää on se tyypillinen paikka, mistä löytyy nämä eri perussoundit. Sitten jatketaan listaa alas, sähkörumpu, tämmönen vastaavalainen niin kuin pelkästään sähköisille rummuille rumpukone. Sitten täällä on muutamia eri tämmöisiä EF- ja ES-tyyppisiä syntetisaattoreita, jotka on ehkä vähän yksinkertaisempia kuin monet muut, mutta ihan hauskan kuulosia. Täältä löytyy kaiken näköisiä, lähtien bassosoundeista, padisoundeista ja liidisoundeista. Liidisoundit on tommosia niinku melodia-soundeja. Mä teen erikseen vielä tämmöisen ihan erittäin perustavanlaatuisen ja yksinkertaistetun tommosen niinku videon siitä, että miten näitä eri soundeja on nimetty, jotta pystyy vähän navigoimaan noissa kategorioissa. Mä oon ihan varma, että moni teistä tietää padit ja bassot ja muut, mutta että niistä erikseen video kanssa, niin kattokaa se, jos se on yhtään epäselvää. Sitten meillä on tosiaan, nämä on kaikki erilaisia tällaisia kohtuu yksinkertaisia soundeja. Sitten täällä on vocoderi. Vocoderista tulee ihan oma video. Se on hauska. Playback on myöskin oma videon paikka, eli että miten taustanauhoja voisi käyttää tämän mainstaging kautta. Sitten täällä on sampleri, joka on, että voi äänittää pieniä pätkiä, soittaa niitä, niin kuin vaikka laittaa koskettimista jonnekin, vaikka C-hen, ylä-C-hen jonkun bää, ja sitten G-hen jonkun bum, tai whatever, mitä itse keksittekin. Mä en ole hirveästi käyttänyt itsestä, eikä mä todellakaan käytä näitä kaikkia koko ajan. Ihan pääasiassa käytän muutamia, joista mä tykkään erittäin paljon. Retrosynth on vähän tämmönen Moogi-tyyppinen syntetisaattori. Nämä näyttää vähän siltä, mitä ne yrittää, niin kuin tavallaan mitä ne matkii. Ja nämä kuulostaa myöskin hyvin samantyyppisiltä, mitä erittäin astoja soundeja. Täällä on sampleri, joka on nytten selkeimmin nytten, tämä on tämmöinen todella monipuolinen syntetisaattori, josta löytyy kaikki tällaiset niin kuin varsinkin akustistyyppiset soittimet. Tuolla on muitakin tapoja saada niitä, mutta just pianot ja ehkä tässä vaiheessa nyt on hyvä mun puhua, että mitä on samplaus ja mitä on mallinnus. Ne on niin kuin kaksi hyvin erilaista ajatusta siitä, että miten syntetisaattorilla luodaan ääniä.
ja tehdään ääniä ja muokataan ääniä. Tämä on sampleri, siitä tosiaan vielä palaan, niin täältä näkyy, että täällä on tämä nimi. Niin sampleri tarkoittaa siis sitä, että me ollaan äänitetty joskus aikanaan jotain soundia, mistä me tykätään. Vaikka nyt piano, kun se samplataan, niin täällä kun käytetään siis olemassa olevia ääniä, sampleja, pätkiä, otteita, mikähän samplen niin paras suomennos olisi. Nyt mä yritän saada tämän samplerin auki. Mutta esimerkiksi täällä kun löytyy acoustic pianos, niin se miten tämmöinen piano, joka kuulostaa nyt itse asiassa, kun kuuntelette, niin tämähän kuulostaa itse asiassa aika aidolta pianolta. Niin miten tämmöinen on rakennettu on se, että että täällä on joku mennyt ja äänittänyt pianosta jokaisen koskettimen läpi. Ei välttämättä kaikkia, mutta varmasti yleensä tämmöisessä niin kuin useamman koskettimen, tai kaikki koskettimet läpi ja eri voimakkuuksilla, niin kuin hiljaa ja sitten kovaa. Ja sitten se laitetaan tähän sampleriin ja sitten niille annetaan jokaiselle niillä äänitetyllä äänellä ikään kuin, että tämä on nyt on C ja kovaa ja hiljaa ja niin päin pois. Ja sitten tämä samplari sitten niin kuin tulkitsee sitä, mitä te itse nyt soitatte tällä koskettimilla. Se tulkitsee sitä ja soittaa ne äänet, mitä on äänitetty. Ehkä muokaten niitä vähän tässä itse ohjelmassa tai sitten vaan soittaa ne semmoisina, kun ne tulee. Tämä on siis samplaus noin ihan yksinkertaisuudessaan. Samplauksessa ehdottomasti tehdään myös paljon sitä, että äänitetään vaikka vain yksi pianon ääni tai yksi laulun ääni tai yksi trumpetin ääni ja sitten sampleri itse pystyy niin kuin muokkaa sitä äänitettyä ääntä eri sävelkorkeuksille. Eli silloin jokaisen samplauksen ja samplerin käytön ei tarvitse olla aina niin monimutkaista ja tavallaan laajaa. Mutta että se olennaisin osa tässä on se, että se lähtee olemassa olevasta soundista, olemassa olevasta äänityksestä ja siihen päälle sitten niin kuin rakennetaan se kokonaissoundi. Se toinen vaihtoehto on niin kutsuttu mallinnus. Ja täällä, kun tämä oli tämä sampleri, niin tässä on heti perässä vähän niin kuin se toinen vaihtoehto syntetisaattorina, eli sculpture, tässä tapauksessa nimeltään oleva mallintava syntetisaattori. Ja mallintava syntetisaattori on, se on niin kuin idealtaan just eri kuin samplerissa. Mallintava syntetisaattori noin ihan teoreettisesti lähtee siitä, että lähdetään yksinkertaisemmasta äänestä, mitä tietokone voi tuottaa, siniäänestä. Se on se piip, niin kuin, minkä varmasti tunnistatte, semmoinen niin kuin, tavallaan yhtä taajuutta oleva ääni. Ja sitä muokkaamalla pystytään tekemään monipuolisesti ääniä. Eli vähän niin kuin synteesillä. Siitä tulee tämä syntetisaattori-nimi. Äänin synteesillä muokataan ja tuotetaan monipuolisia ääniä. Noin teorian tasolla niin molemmilla tavoilla, mallinnuksella ja samplauksella voidaan saada aikaiseksi melkein mitä tahansa ääniä. Mutta että syvästi se ero on se, että mallinnus tarkoittaa sitä, että se tässä hetkessä ikään kuin laskee sen äänen. Se on laskentatoimia, siis että laskemista, tietokone laskee, miten jokainen efekti muokkaa sitä ääntä ja se vaatii siis toisin sanoen prosessorilta laskentatehoa. Ja kun taas sitten tämä samplaus vaatii aika paljon kovalevytilaa, koska se taas perustuu siihen, ei pelkästään kovalevytilaa, vaan muistitilaa, koska ne ikään kuin ne valmiit äänet pitää olla valmiudessa muistissa. Ja jokainen ääni, niin kuin voitte kuvitella, jos se äänitetään hyvin, niin se on aika iso tiedosto, niin silloin niistä saattaa tulla valtavia tiedostoja niissä yhdestä pianosoundista vaikka. Ja se taas tosiaan vie muistikapasiteettia, se on se iso juttu tässä nyt. Mutta tosiaan tässä on tämä mallintava soitin ja tässä niin kuin näette, niin täällä on hyvin paljon samoja soundeja kuin tuolla samplerissakin on malletteja ja perkussioita, mutta näiden tekotapa on eri. Ja molemmissa on eroja, että jos teillä on nopea kone, niin sitten tietenkin nykypäivän koneet kyllä pystyy pyörittämään tätä mallinnusta ja samplereita kaikkia niin kuin ihan hyvin. Ei
tarvitse välttämättä tätä tuntea niin hyvin, mutta tämä on vaan niin kuin kiinnostava asia. Mä luulen, että tämä monelle on hyödyllistä tietoa. Sitten täällä löytyy ihan Studio Horns, Studio Strings, jotka on siis ihan tällainen niin kuin aidolta soittimilta kuulostavia. Trumpetti ja täältä ylhäältä löytyy aina nämä erilaiset valmiit soundit. Ihan hauskan kuulosia. Esimerkiksi näiden yhdistäminen oikeaan puhallin orkesteriin voisi olla aika hyödyllistä. Ja täällä löytyy Studio Strings ja löytyy. Sitten täältä tulee Ultrabeat. Ultrabeat on tällainen sähkörumpuympäristö, jonka pointtina on nimenomaan luoda valmiita biittejä. Että teidän ei tarvitse aina ei tarvitse soittaa, vaan tänne taustalle voidaan rakentaa koko ajan pyörivä biitti. Taas täältä ylhäältä löytyy hirveä määrä valmiita soundeja, drumkitseja, esimerkiksi täältä laitaisi Classic Dub. Ja nytten vielä tässä vaiheessa te voitte myös koskettimilla, jos mä laitan ton näkyviin, niin näette, että mä täältä taas basari löytyy täältä alhaalta C:stä ja virveli tosta D:stä. Täällä on kaikkia soundeja, mutta se olennainen juttu on tässä, että tosta kun painaa play sequencerista, niin täällä lähtikin komppi pyörimään. Ja tässä näkyy ikään kuin kaikki täällä rivissä, että mitä kaikki täällä nyt pyörii ja mitkä täällä soi. Ja täältä pystyy nyt vaihtamaan muita soundeja. Laitetaan tuolta. Ihan makea. Ja tämä ajatus on se, että näiden päälle pystyy rakentamaan noita biisejä. Ja näiden päälle näitä voi hyödyntää tosi paljon esittämisessä. Et me vaikka laitetaan taustalle pyörimään elektroninen biitti ja sitten soitetaan vaikka kuitenkin bändinä siihen päälle. Se on hyvin tyypillistä nykypäivän esitystapaa. Täältä vielä, jos käydään listan loppuun läpi, täällä löytyy urut, vintage organ, joka on hieno urkusoundi. Ja sitten täältä löytyy vielä klavet, sähköpiano ja vielä mellotronikin. Mellotron on tämmöinen vanhan ajan vähän niin kuin jousisoundi. Näissä on jotain hienoa semmoista niin kuin karuutta. Ei ole liian, että se huomaa, että se on syntetisaattorisoundi. Tämä on Mellotron kuuluisa soitin. Hyvä, mutta tämä on tämä perusidea. Nyt jos me tätä mikseriä vielä mietitään hetken aikaa, niin se mitä tässä nyt on olennaista ymmärtää, että tämä ei rajoitu missään nimessä vaan tähän yhteen soittimeen, vaan me voidaan laittaa useampi soitin. Kun painaa plussaa, niin se kysyy, että minkälaisen soittimen haluat lisätä. Software instrument liittyy nyt siihen, että me halutaan se semmoinen sähköinen soitin, eli me halutaan, eli software instrument viittaa siis siihen, että me halutaan tämmöinen niin kuin kosketinsoitin, joka on siis midillä yhdistetty. Periaatteessa tähän voi kyllä yhdistää vaikka sähkörumpupädin, joka soittaa sitten, lähettää myöskin midi-tietoa, mutta että noin lähtökohtaisesti meillä nyt on näitä koskettimia, niin se on se. Jos te haluatte lisätä kitaran tai laulun, niin silloin se olisi tämä audio. Ja auksia ja external midiä ei tarvitse nyt miettiä. External midi tarkoittaa sitä, että jos te haluatte tällä mainstagella soittaa jotain toista, vaikka ulkoista oikeaa soitinta, vaikka Nordia tai mitä, mutta se on niin kuin, ei kannata siihen mennä nyt. Eli software instrument on se, mitä me nyt haetaan tässä vaiheessa. Eli nyt me muodostettiin toinen soitin ja uusi kanava. Nyt tässä, niin kuin näette, niin täällä instrumentissa ei ole mitään, niin silloin se ei myöskään tuota mitään ääntä. Meillä on edelleenkin vaan tämä äsken käytetty mellotroni, eli täältä ei tule mitään ääntä. Mutta lisäämällä tänne soittimen, vaikka Alchemyn, niin me yhtäkkiä saadaankin aikamoinen määrä. Nyt meillä on sekä se mellotroni, että täällä oli valmiina mieletöntä. Ja
nyt te ehkä alatte tajumaan, että tänne voi lisätä vaikka 20 soitinta yksitellen tai vaikka monta. Tähän voi laittaa vaikka 4 kerrallaan. Niin nyt meillä yhtäkkiä onkin sessio auki, jossa on aika mieletön mahdollisuudet.